Treidaaja, ammattisijoittaja, yrittäjä Jukka Lepikkö. Tätä on odotettu, eli ole hyvä Jukka. Kiitoksia paljon. Mukava olla puhumassa teille. Toivottavasti ääni kuuluu ja nyt pitäisi alkaa kuvankin näkymään. Ja tosiaan olen itse ollut treidaaja noin 15 vuotta ja tein Nordnetille Traders Club-nimistä YouTube-sisältöä, missä käydään läpi sitten nimenomaan tämmöisen aktiivisemman sijoittajan näkökulmasta näitä lyhyen aikavälin tapahtumia niin taloudessa kuin osakemarkkinoilla ja kaikenlaisia ilmiöitä, mitä siihen liittyy. Ja tänään tosiaankin olisi tarkoitus nyt syventyä pikkasen siihen, että mitä se treidaaminen tarkoittaa, miten se eroaa sijoittamisesta, ennen kaikkea se, että mikä niitä osakekursseja oikein liikuttaa lyhyellä aikavälillä, koska sehän meitä kaikkia kiinnostaa, joilla sijoituksia on, että minkä takia ne markkinat liikkuu siihen suuntaan, mihin ne liikkuu, ja kuten tiedetään, niin vaikka viime vuonna ne liikkuu vähän väärään suuntaan sijoittajien kannalta, eli alaspäin. Toki jos on nettosijoittaja ja ostamassa lisää, niin sehän käytännössä on hyvä siinä mielessä, että pääsee ostamaan halvemmalla, eli saa enemmän niitä osakkeita sillä samalla euromääräisellä summalla. Että siinä mielessä nuorten näkökulmasta ihan jopa positiivistakin, että markkina tässä alkuvaiheessa vaikka laskee, jolloin sitä omaa sijoituspositiotaan ja salkkua saa kasvatettua vielä nopeammin kuin jos ne hinnat karkaisi koko ajan korkeammalla ja korkeammalla. Eli vaikka osakekurssit on tullut alaspäin, niin se voi olla tämmöiselle netto-ostajalle ja nuorelle sijoittajalle hyvä asia. Mutta tosiaan, jos ekana verrataan sitä, että miten tämä treidaaminen oikein eroaa näistä muista sijoitustyyleistä. Ja tässä on vertailukohtina tämmöinen perinteinen indeksisijoittaja sekä sitten osakepoimija. Ja indeksisijoittaja saa suurin piirtein sen osakemarkkinan perustuoton, eli käytännössä se markkinatuotto, mitä markkinat tuottaa, riippuen mihin indeksiin sitten on oman sijoituksen tehnyt, miinus sitten jotkut kulut. Yleensä noihin rahastoihin tai ETFiin liittyy jonkinlaisia kuluja, eli indeksisijoittaja siinä mielessä häviää hieman markkinalle, että joutuu pieniä kuluja maksamaan siitä omasta sijoituksestaan. Ja osakepoimija sitten taas päätyy tähän omaan sijoitustyyliinsä yleensä sen takia, että se haluaa voittaa tämän markkinatuoton, eli saada enemmän tuottoa kuin mitä osakemarkkina keskimäärin tuottaa indeksien kautta. Toki tämä yksittäisiin osakkeisiin sijoittaminen on ihan mielenkiintoista ja hauskaa ja sitä kautta ehkä jopa opettavaisempaa ja ehkä tempaisee vähän syvemmälle sinne sijoittamisen maailmaan kuin toi indeksisijoittaminen itsessään, jossa sä et välttämättä tiedä tarkkaan edes, että mitä yhtiöitä sä omistat sen rahaston kautta ja milloin ne yhtiöt mahdollisesti siellä saattaa vaihtua sitten siellä indeksitasollakin. Mutta huono puoli tuossa osakepoiminnassa on se, että osa osakepoimijoista kuitenkin taas hävii sille markkinallekin, eli hävii niille indeksisijoittajillekin. Ja ne, jotka ottaa paljon riskejä ja ehkä tekee niin kuin nopeasti niitä ratkaisujaan siihen osakepoimintaan liittyen, niin saattaa jopa päätyä sitten tappiolle siinä omassa sijoittamisessaan, kun pyrkivät voittamaan sitä markkinaa tällä osakepoimimistyylillä. Mutta tosiaankin se hyvä puoli on siinä, että siinä on mahdollista tehdä myös enemmän tuottoa sitten kuin mitä markkinoilta on saatavissa. Et jos Inan esityksessä oli tuo esimerkki 7%, se ehkä normaali markkinatuotto, mulla se on tuossa 8%, ja sitten tämmöinen ehkä osakepoimija haluaa lähteä tavoittelemaan ainakin jopa sen tuoton tuplaamista sinne lähelle 14% vuosittain, mutta se on vaikea tehtävä pitkässä juoksussa kyllä. Mutta sitten kun tullaan tähän treidaajaan, niin sitten suurennetaan pikkasen vielä näitä prosenttilukuja, eli minkälaisia tuottoja yleensä tavoitellaan. Ja treidaaminen on niin kuin ehkä voi sanoa, että yksi sijoitustyyli, mutta hyvin erilainen sijoitustyyli kuin sitten tämä perinteinen sijoittaminen, niin kuin se mielletään. Eli mä itse ehkä vertaisin sitä tämmöisen pokeriammattilaiseen, jolla täytyy olla niin kuin tosi hyvä riskin ja kassanhallintakyky ja sitä kautta löytää jonkunlaista etua siellä markkinoilla, koska loppupeleissä tuossa treidaajana kun toimii, niin joka päivä käytännössä tekee kauppaa muita
treidaajia tai treidausalgoritmeja vastaan. Eli siellä vaan parhaat voittaa, ja se tarkoittaa sitä, että moni treidaajista myös sitten häviää rahaa. Ja se on paljon todennäköisempää treidaajana hävitä rahaa kuin näissä muissa sijoitusmuodoissa tai sijoitustyyleissä. Eli piirsin sen takia tuon tappiopalkin tuonne paljon syvemmälle pakkasen puolelle. Osa treidaajista voi hävitä jopa koko sen summan, minkä riskeeraa siinä omassa treidaamisessaan. Mutta toki sitten taas se upside, eli se potentiaalinen tuotto, on sitten taas suurempi kuin näissä aiemmin mainituissa tyyleissä. Eli kuten tuossa Inankin esityksessä kävi selväksi, niin sitä voi nopeuttaa sitä omaa vaurastumistaan joko aloittamalla aikaisemmin, sijoittamalla suurempia summia, tai sitten tämä kolmas vaihtoehto, pyrkimällä tekemään suurempia prosenttituottoja. Siihen tässä pyritään. Jos mietitään sitä, että kuinka ne osakkeet loppupeleissä tuottaa pitkällä aikavälillä ja mikä vaikuttaa siihen pitkällä aikavälillä, niin se on nimenomaan se yrityksien fundamentit, eli käytännössä se tuloskasvu, kuinka se yritys tekee tuottoa omistajille, koska loppupeleissä se osake on kuitenkin omistusoikeus siihen yhtiöön, omistaa palan siitä yhtiöstä ja samalla niistä kaikista sen tulevista tuotoista ja on oikeutettu niihin. Eli käytännössä se tuloksen tekokyky ja se tuloskasvu on se, joka pitkällä aikavälillä ratkaisee sen osakkeenkin hintakehityksen. Mutta lyhyellä aikavälillä sillä ei juurikaan mitään merkitystä, kun mennään vaikka päivän sisäiseen kauppaan, missä jokainen osake tänäänkin treidaa monella eri hintaa tuolla pörssissä, niin se yrityksen varsinainen fundamentit tai muutokset niissä fundamenteissa ei korreloi sen tämän päivän osakekurssin liikkeen kanssa juurikaan vahvasti. Eli siihen tämän päivän kurssiliikkeeseen vaikuttaa moni muu tekijä, mutta hyvin vähän loppupeleissä se, mitä siellä yrityksissä on tapahtunut tämän päivän aikana. Mutta kun tarkastellaan pidemmällä aikajanalla, niin sitä merkityksellisemmäksi alkaa koko ajan muodostumaan se, että kuinka se yritys siellä reaalimaailmassa pärjää. Siten tämä kurssiheilunta lyhyellä aikavälillä voi usein tarjota hyviä paikkoja myös tekemään tämmöistä aktiivisempaa kauppaa, kun se osakekurssi saattaa täysin yritykseen liittymättömien syiden takia heilua ylös alas. Eli tälläkin viikolla varmaan, jos lukee vaikka talousmediaa, niin suurin paino ollaan laitettu sille, että Jenkeissä on tämmöistä pientä pankkikriisiä tai ongelmia pankkien kanssa, ja siellä on osakekurssit laskenut sen takia, ja kun eletään tämmöisessä hyvin globalisoituneessa maailmassa, niin jenkkien kurssiliikkeet heijastuu tänne Euroopan puolelle, ja Suomessakin yhtiöt laskee sen takia, kun jenkit laskee, vaikka itse asiassa näillä suomalaisilla yhtiöillä ei ole minkäänlaista kytköstä näihin jenkkipankkeihin, jotka on ehkä tämän niin kuin kurssilaskun takana, mutta kuitenkin niiden hinnat laskee. Eli lyhyellä aikavälillä sentimentti, uutiset ja loppupeleissä se kysyntä ja tarjonta siellä pörssissä, eli minkä takia ostajat ja myyjät tekee sitä kauppaa, niin liikuttaa niitä hintoja. Vielä tähän pidemmän aikavälin perspektiiviin tämmöinen kuva, joka hyvin havainnollistaa sitä, että kyllä ne kurssit liikkuu niiden fundamenttien ja sen tuloskasvun ja tuloskehityksen perässä. Eli tuossa näkyy tosiaankin mustalla SP500-indeksi sekä sitten turkoosilla ja punaisella näkyy sekä eteenpäin ennustettu että sitten punaisella toi toteutunut osakekohtainen tulos. Eli ne menee aika pitkälti samaan suuntaan tämmöisessä pidemmässä noin 15 vuoden tarkasteluvälissä, niin on hyvin vahva korrelaatio sillä tuloskehityksellä noiden osakekurssien kanssa, vaikka lyhyellä aikavälillä ne ei välttämättä liikukaan täysin samaan suuntaan. Ja kun siirrytään puhumaan tästä osakekurssien lyhyen aikavälin vaihtelusta ja siihen, että mikä siihen vaikuttaa, niin tässä on hyvä vetää selkeä rajaveto siihen, että kun koulussa me opiskellaan tämmöiseen hyvin loogiseen päättelyyn ja vetämään niin kuin yhtä suuruusmerkkejä eri asioiden välille, ja yritysmaailmassa toimitaan samalla tavalla, että pyritään mahdollisimman niin kuin loogisen päättelyn varassa toimia ja vetää ennusteita yrityksen myynnistä tai tehdä muita tämmöisiä liiketoimintapäätöksiä.
niin tämmöinen logiikka, maalaisjärki ja rationaalinen ajattelu ei vaan toimi osakemarkkinoilla, ja niin kuin loogisesti ajatellen et pysty ennustamaan luotettavasti ja niin kuin korkealla varmuudella sitä, että minne kurssit seuraavaksi menee. Tämä on aika mielenkiintoinen konsepti, että minkä takia osakemarkkinat toimii niin päinvastaisella logiikalla kuin vaikka se liikemaailma, jonka kuitenkin osakkeilla tehdään kauppaa näillä yrityksiä osakkeilla. Ja siihen ehkä liittyy niin kuin muutamiakin eri syitä. Se on hyvin pitkälti psykologia sekä sentimenttiä, mikä liikuttaa noita kursseja tuolla pörssissä. Eli jos mietitään vaikka nykytilannetta tällä hetkellä, missä iso osa sijoittajista on melko pessimistisiä, pelätään, että talous tulee näiden korkeampien korkojen takia ja muutenkin taloudesta saadaan heikkoja signaaleita monesta suuntaa, ja keskuspankitkin varoittelee itse asiassa taantumalla, joka on tosi poikkeuksellista. Jenkkien keskuspankki sanoi, että voidaan mennä kevyeen taantumaan tuossa syksyllä. Ja tällaisessa tilanteessa, jos katsotaan vaikka sijoittajien sentimenttikyselyitä kanssa, niin sijoittajat on aika pessimistisiä. Eli moni uskoo, että kurssit tulee laskemaan tässä seuraavan 6 kuukauden tai 12 kuukauden aikana. Ja yleensä semmoisessa tilanteessa, missä tosi vahvasti niin kuin lähes kaikki sijoittajat on samaa mieltä jostain tämmöisestä tilanteesta, sanotaan tästä esimerkkinä vaikka, että on hyvin pessimistisiä, se uskoo kurssia laskevan, niin silloin tapahtuu usein juuri päinvastoin. Mistä se johtuu? Okei, jos suurin osa sijoittajista on sitä mieltä, että kurssit on liian korkealla, eli odottaa niiden laskevan, niin he on luultavasti tehneet niin kuin omia toimenpiteitä, eli myyneet osakkeitaan odottaa, että kurssit tulee laskemaan. No mitä silloin tapahtuu, jos melkein kaikki on jo myynyt, jotka odottaa kurssien laskevan? Se tarkoittaa sitä, että se tarjonta ja kysyntä, joka ohjaa näitä kursseja lyhyellä aikavälillä, niin niitä myyjiä ei enää ole siellä jäljellä. Jos myyjiä ei enää ole kovinkaan paljon, ja tässä tapauksessa ostajia on sitten enemmän, niin mitä silloin tapahtuu, kun mietitään kysyntää ja tarjontabalanssia, niin silloinhan kurssit nousee, kun ostajia onkin enemmän kuin niitä myyjiä. Niin siinä on yksi esimerkki siitä, että minkä takia tämmöisissä tilanteissa se kurssiliike voi olla hyvin niin kuin logiikan vastainen. Ja toinen on sitten se, että me usein eletään tässä nykyhetkessä ja tarkastellaan ehkä niitä menneitä tilastoja, mitä ollaan just saatu taloudesta, koska kaikki raportoidaan kuitenkin aina jälkikäteen, oli ne yrityksien tuloksia tai mitä taloudessa on mennyt, vaikka Jenkkien bruttokansantuote ykköskvartaalilta saadaan tänään kello 15.30. Se kertoo peruutuspeilissä siitä, että mitä tapahtui ensimmäisellä kvartaalilla, nyt eletään toista kvartaalia. Mutta osakemarkkina katsookin tuonne jo paljon pidemmälle. Sanotaan, että osakemarkkina katsoo tuonne 6-12 kuukauden päähän. Eli se katsoo tuonne pitkälle eteenpäin ja miettii sitä kehitystä siellä, ei sitä, mitä on jo tapahtunut. Eli usein me ihmiset ja talousmedia elää kanssa siinä niin kuin nykyhetkessä ja menneessä, kun osakemarkkina katsoo paljon pidemmälle, että vaikka nyt ehkä uutiset on heikkoja, niin ehkä 12 kuukauden päästä se tilanne onkin jo täysin erilainen, ja osakemarkkina lähtee niin kuin hinnoittelemaan sitä ja reflektoi sitä tilannetta, missä ollaan silloin 12 kuukauden päästä. Ja tässä on yksi esimerkki siitä. Tässä on vedettynä tähän SP500 kurssigraafille punaisilla tuommoisilla pystyviivoilla ne kohdat, jolloin rahastonhoitajat, eli ammattilaiset, jotka hoitaa ihmisten rahoja, niin on kaikista pessimistisimmillään. Eli Bank of America, yksi Jenkkien suurimmista pankeista, tekee tämmöistä kyselyä rahastonhoitajille, jossa he kysyvät, että minkälainen näkemys nämä rahastonhoitajille on osakemarkkinoiden kehityksestä seuraavan 6 kuukauden aikana, sekä mikä heidän allokaatio on, eli kuinka paljon osakeriskiä he ovat valmiita ottamaan tällä hetkellä. Ja nämä punaiset kohdat kuvaa niitä hetkiä, kun nämä rahastonhoitajat on kaikista pessimistisimpiä ja niillä on kaikista vähiten osakkeita. Ja tästä nähdään, että ne ajoittuu aika pitkälti joko kurssipohjiin tai vähintäänkin semmoisiin hetkiin, että kurssit jatkaa nousua siitä 3 kuukauden ja 6 kuukauden säteellä. Jokainen näistä kynttilöistä on tässä 1 kuukauden pituinen. Ja ainoastaan yksi poikkeus on tuolla 2008 finanssikriisissä, kun salkunhoitajat oli superpessimistisiä
tuossa laskun aikana ja muutamia kuukausia ennen kuin se pohja tapahtui. Kaikissa muissa näissä 8 tapauksessa kurssit on jatkanut oikeastaan saman tien ylöspäin, kun tämmöinen hyvin pessimistinen hetki ollaan saavutettu jopa ammattilaisten joukossa. Tämä sama pätee aika hyvin myös yksityissijoittajien tämmöisiin sentimenttikyselyihin, ja silloin kun he on hyvin karhumaisia, eli odottaa hintojen laskevan, niin niillä on tapana jatkaa nousua tai kääntyä nousuun. Mutta sitten jos puhutaan niistä asioista, mitkä tosiaan liikuttaa osakkeita, niin näitä on ehkä niin kuin voisi listata erilaisia asioita 100. Eli tässä on erilaisia isompia tämmöisiä makrotekijöitä ja sitten mikrotekijöitä, ja nämä kaikki jollain tavalla niin kuin trendaa omassa trendissään, mutta samalla myös keskenään. Ja jos mietitään niin kuin talouskehitystä tai osakemarkkinakehitystä tai mitä vaan kehitystä ja katsotaan noita historiallisia graafia, niin ne ennemmin menee aina sieltä vasemmasta laidasta alhaalta sinne oikealle ylöspäin. Eli pitkässä juoksussa se kehitys tuppaa olemaan hyvinkin positiivista, mutta näissä on selkeitä trendejä, jotka saattaa kestää kuukausia, välillä useita vuosia. Näiden yhteisvaikutus sitten ohjaa näitä kursseja kanssa. Ja mä listasin tähän joitain näitä tärkeimpiä, jotka tänä päivänä noita kursseja liikuttaa. Eli keskuspankit, niiden tekemiset tuolla rahapolitiikan suhteen on vaikuttanut todella paljon, ja teki tässä viimeisen 15 vuoden aikana finanssikriisin jälkeen erilaiset likviditeettiohjelmat, mitä ne on tarjonnut tuonne markkinoille, jotka on osittain ehkä nostanut noiden osakkeiden arvostuskertoimia. Totta kai talouskasvu, mitä taloudessa tapahtuu, liikuttaa osakemarkkinoita. Se makrotalouden sykli, se yleensä vaikuttaa aika paljon tuonne osakemarkkinoihin. Eli usein silloin, kun käännytään tämmöistä heikommasta suhdanteesta vahvempaan suhdanteeseen, niin ne kurssiliikkeet on aika maltillisia, mutta sitten taas siellä syklin lopussa ne kurssiliikkeet on paljon vahvempia, ja usein nämä niin kuin vahvimmat nousut osakemarkkinoilla painottuu sinne sen makrotalouden syklin loppupäähän. Sitten tietysti geopolitiikka, erilaiset konfliktit vaikuttaa. Me ollaan nähty, että tuossa 2019 oli pientä kauppasotaa Jenkkien ja Kiinan välillä. Nyt tietysti Venäjän hyökkäys vaikutti vahvasti osakekursseihin, joidenkin suomalaisyhtiöiden liiketoiminta loppui osittain kokonaan, ja tuli isoja alaskirjauksia ja muuta. Ja sitten kuten mainittiin, niin sijoittajasentimentti on sellainen, joka ohjaa tätä osakekursseja. Korkotaso sitä kautta, että se vaikuttaa yrityksiin ja rahoituskustannuksiin, mutta myös sit sinne arvostuslaskelman kautta riskittömänä korkona käytetään korkotasoa, valtioiden velkakirjojen korkotasoa, ja se vaikuttaa sinne arvostuskertoimiin sitä kautta. Ja pidemmällä tähtäimellä nimenomaan tuo yritysten liiketoiminnan kasvu ohjaa sitten erilaiset uutistapahtumat. Usein niin kuin viikon sisällä saattaa tulla erilaisia negatiivisia tai positiivisia uutiskatalyyttejä, jotka ohjaa noiden yleisindeksien kehitystä, ja sitten ne yleisindeksit vetää sitten kaikkia niitä osakkeita suuntaan tai toiseensa. Ja loppuviimein tullaan tähän kysyntään ja tarjontaan, eli tosiaankin siellä pörssissä voi kuka vaan käydä kauppaa, ja ne osto- ja myyntipäätökset ei välttämättä ole aina superrationaalisia, vaan ne saattaa perustua siihen, että Pekka on päättänyt ostaa uuden asunnon, ja sen takia pitää realisoida osa osakeomistuksistaan, ja se myyntipäätös perustuu siihen asunnon ostoon, ei siihen, että se yhtiö olisi mitenkään heikko sijoituskohde, mutta se Pekankin myyntitoimeksianto, riippuen vähän miten suuri se on, niin sekin saattaa sitä kurssia heiluttaa siellä pörssissä. Eli nämä saattaa olla täysin niin kuin pörssimaailmasta jopa ulkopuolisia nämä niin kuin vaikutteet, jotka myös ohjaa hyvin lyhyellä aikavälillä ainakin näitä kurssiliikkeitä. Ja oikeastaan tuossa vähän sivusinkin median luomaa harhaa, joka ehkä hieman vaikeuttaa vielä tämmöisen aloittelevan sijoittajan tai yksityissijoittajan niin kuin havainnointia siitä, että mikä todellisuudessa nyt ohjaa niitä kursseja. Eli media tosiaankin keskittyy yleensä niihin asioihin, mitkä on sinä päivänä puheenaiheina, ja korostaa niiden vaikutusta siihen kurssiliikkeeseen. Muistan hyvin tuossa koko korona-ajan 2020 ja 2021, en tiedä kuinka monta kertaa, mutta siis kymmeniä kertoja voisi näyttää lehtiliikkeitä siitä, että
koronakriisi tai uusi koronavariantti laski osakekursseja. Koko korona-ajan käytännössä lukuun ottamatta ensimmäistä kuukautta osakekurssit nousi. 2020 ja 2021 oli yksi ja parhaita pörssivuosista pitkiin aikoihin, ja siitä huolimatta ja niin kuin koko ajan media rummutti sitä, että korona laskee pörssejä. Ei se kyllä laskenut. Et siinä mielessä tässä tosiaankin usein ajautuu harhaan seuraamalla pelkästään sitä, että mitä mediassa puhutaan. Usein se on semmoista yleistä narratiivia, mitä sillä hetkellä toistellaan ja joka välttämättä ei koskaan niin kuin toteudu, tai se on ehkä vain osatotuus tai jopa täysin niin kuin väärä ja vaan hyvä tämmöinen puheenaihe, joka etenkin aiheuttaa niitä klikkauksia, mitä media haluaa. Ja joskus sillä kurssiliikkeellä ei välttämättä löydy mitään selkeitä syitä, sen takia se pitää vaan jostain keksiä. Mutta jos mennään tähän, mitä treidaaja sitten päivittäin katsoo, niin se on tämän näköisiä kurssigraafeja. Eli monille saattaa olla tutumpia tuommoiset viivagraafit, mutta treidaaja katsoo tämmöisiä kynttiläkuvioita yleensä. Nämä kertoo vähän tarkemmin siitä vielä, että missä se hinta on todella siinä tarkastelujaksona käynyt. Ja tässä näkyy nyt tämän yhden päivän kurssiliike, eli yksi tämmöinen kynttilä on tässä tapauksessa vaan 10 minuutin pituinen. Yleensä sijoittajat katsoo tuommoisia päiväkynttilöitä, mutta treidaaja on yleensä täällä vähän pienemmillä aikaikkunoissa operoimassa ja katsoo vähän lyhyemmän aikavälin tämmöisiä kynttilöitä ja pyrkii tekemään vähän lyhyemmän aikavälin liikkeitä. Ja tähän kun yhdistelee sitten erilaisia teknisen analyysin työkaluja, niin voi saada vielä jotain niin kuin mitä ei ehkä visuaalisesti tai aloittelevampi treidaaja tässä suoraan näe. Eli esimerkkinä, jos lisätään tähän yksi teknisen analyysin työkalu, joka tunnistaa trendejä, niin saadaan tämmöistä visuaalista ulottuvuutta tähän, ja visuaalisesti tästä on ehkä niin kuin helpompi vielä tunnistaa, kun lisätään vaan tämmöinen indikaattori tähän päälle, että ollaanko nousutrendissä vai laskutrendissä. Ja kun nämä kynttilän pituudet oli se 10 minuuttia, niin silloin kun on näitä punaisia kynttilöitä, niin silloin treidaaja haluaa olla shorttina, eli silloin hyödytään sitten laskevasta kurssiliikkeestä longina silloin, kun ollaan nousevassa trendissä, eli nähdään näitä sinisiä kynttilöitä. Koska itsekin teen tämmöistä hyvin aktiivista lyhytaikaista päiväkauppaa, että ne mun treidit saattaa kestää muutamista minuuteista 10 minuuttia, ehkä jonnekin maksimissaan tuntiin, niin tässä on niin kuin esimerkiksi tämän esimerkkipäivän kohdalla niin paljon mahdollisuuksia tehdä kauppaa niin laskeviin kursseihin kuin nouseviin kursseihin, ja sen kurssiliikkeen ei silloin tarvitse jatkuu siihen trendimukaiseen suuntaan kovinkaan pitkään, vaan se voi olla vaan se seuraava kynttilä riittää, niin se oma trade on jo siellä targetissa. Ja viimeinen slaidi. Mä en tiedä, meneekö melkein jo yli omasta ajasta tässä, mutta tosiaankin nyt jos treidaaminen alkoi kiinnostamaan tai on kiinnostanut jo jonkun aikaa, niin tässä on muutama steppi, kuinka pääsee hyvin alkuun siinä. Eli tosiaankin helppo semmoinen kokonaiskuva voi syntyä treidaamisessa sillä, kun lukee mun kirjoittaman alle 100-sivuisen oppaan treidaamiseen, eli se on täysin ilmainen ja ladattavissa tuolta Nordetin sivuilta, löytyy Googlesta Treidaa kuin ammattilainen. Myös äänikirjana. Ja siitä saa niin kuin hyvän kuvan siitä, että mitä on tekninen analyysi, ja sit muista näistä treidaamiseen hyvin niin kuin vahvasti liittyvistä asioista, kuten sijoittamispsykologia, sekä vielä tärkeämpänä ehkä tämä riskien ja kassanhallinta. Ja treidaaminen ei ole missään nimessä helppoa, se ei ole äkkirikastumista, vaan se vaatii useamman vuoden oppimisprosessi, jonka tuloksena susta voi tulla sitten voitollinen treidaaja. Eli kannattaa lukea erilaisia teoksia treidaamiseen liittyen, opiskella, kokeilla, epäonnistua, oppia virheistä ja sitten kehittää siellä todellisuudessa reaalimaailmassa niitä omia taitoja, vaikka demotreidaamalla. Eli voit käyttää jotain tämmöistä demoplatformia, missä ei tarvitse laittaa oikeaa rahaa, eli ei ole riskiä siitä, että häviäisi rahaa, vaan se on vaan tämmöinen oppimistyökalu siinä omassa kokeilussa.
Ja tämän oppimisprosessin kautta sulle alkaa sitten jossain vaiheessa syntymään ehkä tämmöisiä aha-elämyksiä, ja sä pääset ja löydät sen niin kuin oman tyylin treidata, joka auttaa sua kehittämään sitten tämmöistä omaa treidausstrategiaa, mihin liittyy pelkästään se, että minkä tyyppisiä treidejä sä haet ja haluat ottaa, mihin instrumentteihin sä haluat ottaa, millä markkinalla sä haluat ottaa, suomalaisiin osakkeisiin, jenkkiosakkeisiin, indekseihin, öljyyn, bitcoiniin, ihan minne vaan. Tämän kun huolellisesti kehittää tämän niin kuin opitun tiedon perusteella ja liittää siihen tämmöisiä riskejä ja kassanhallinnan työkaluja, niin sillä tavalla valmistautuu hyvin siihen tulevaan koitokseen, kun laittaa ehkä jossain vaiheessa oikeatakin rahaa sinne peliin ja lähtee kokeilemaan siellä tosimaailmassa sitä treidaamista. Mutta tämmöinen nopea esitys tällä kertaa treidaamisesta, toivottavasti aukeni pikkasen se maailma, ja tämä on semmoinen asia, mitä suosittelen kaikille sijoittajille, että tutustuu hieman treidaamiseen, koska se vähintäänkin auttaa ymmärtämään sitä, että mikä niitä kursseja liikuttaa siellä lyhyellä aikavälillä, koska se on yksi niistä suurimmista kysymyksistä, mikä kuitenkin sijoittajia, pidempiänteisempiäkin sijoittajia askarruttaa sitten, kun noita kurssigraafeja tulee tuijoteltua. Kiitos paljon Jukka, olipa hyvä setti. Ja nyt olisi mahdollisuus, siellä oli ainakin kysymyksiä tullut sinne chattiin, oli tullut Iinalle ja nyt voi laittaa myös Jukalle, ja mulla on Jukalle vielä yksi kysymys myös, eli otetaanpa sieltä. Erika Ripatti on kysynyt, Iina, taitaa olla sinulle. Asuntosijoittamisesta heräsi kysymys, onko mahdollista tällä hetkellä päästä samoihin tuottoihin, mikä merkitys sijainnilla Uusimaa versus muu Suomi? Otatko Iina tähän kommenttia? On mikki päällä. Mulla itsellä on tosiaan kaikki sijoitusasunnot täällä Kokkolassa, että en osaa sanoa Uudenmaan tilanteesta. Meillä on Suomessa, siis Kokkolassa tosi hyvä vuokratilanne, saa asunnot helposti vuokralle ja on kohtuullista vuokraa. Totta kai tuo korkotilanne on vaikuttanut täälläkin, mutta asunnot pyörii suunnilleen plus-miinus nolla tilanteella ainakin vielä. Ja totta kai sijainnista sen verran niin kuin yleisesti, että se, että onko se muuttotappio vai voittopaikkakunta, että tavallaan sen arvo, niin kuin sen arvon kehitys siinä asunnossa on muutakin kuin sit vaan siis sanotaan, että ei voi katsoa vain sitä vuokratuottoa. Että täällä Kokkolassa on ehkä siinä mielessä eri tilanne kuin Uudellamaalla, jossa asunnoilla on ehkä korkeampi potentiaali kanssa nousta siinä arvosta, mutta tämmöiset pidempiaikaiset vuokrakohteet, mitkä itsellä on, ei ole tarkoituksena myydä pitkään aikaan, niin täällä saa hyvää tuottoa siihen. Jep, juuri näinhän se varmaan on, ja tähän siis uusia apuneuvoja ja keinoja sieltä meidän TATin sijoittajakoulun asuntosijoittamisen oppitunneilta. Siellä on nimittäin tehtäviä juurikin näihin asioihin liittyen ja vastauksia myös. Siellä myös Kalliosen Sami Äänekoskelta on kommentoinut, että 14% on aika optimistinen tuotto, ja voidaan varmasti todeta, että näinhän se on, mutta joskus sekin osuu kohdalle. Sitten tuli Veli-Matti Ulgreilta kysymys Jukalle, kuinka pitkä kautta hankala on treidaajan veroilmoitus? Mikä kysymys? Jokainen kauppa pitää ilmoittaa verottajalle, kysymysmerkki. Joo, siihen tietysti auttaa se, että on semmoinen välittäjä, jolta saa hyvän raportin, jonka voi ehkä jopa vaan liittää sitten ohjeen verottajalle, tai Norditin tapauksessa Nordithan ilmoittaa nuo kaupat automaattisesti verottajalle, jolloin ei tarvitse itse tehdä mitään. Kätevää. Sitten Savonlinnan Lyseon lukiolta on tullut kysymys, Jukka, sulle. Treidaaja voi käydä kauppaa periaatteessa milloin vain. Aiheuttaako tämä ongelmia siinä, että pitäisi malttaa joskus tehdä jotain muutakin? Joo, tässä on ehkä yksi syy, minkä takia mä en ole lähtenyt tuohon kryptomarkkinalle koskaan, koska se on auki tosiaan 24/7, eli viikonloppuisin kanssa. Itse olen keskittynyt tiettyyn markkinaan ja treidaan nimenomaan jenkki-indeksejä, ja se jo sitten niin kuin vapauttaa aikaa päivästä muuten, eli teen kauppaa yleensä 16:30, kun jenkit aukeaa, ja sinne jenkkien pörssipäivän loppuun asti maksimissaan. Joskus ja niin kuin parhaimmillaan on valmis niin kuin treidauspäivän suhteen tuottotavoite on täynnä jo ensimmäisen tunnin tai ensimmäisen parin tunnin jälkeen. Mutta joka tapauksessa jenkkien pörssipäivä on kuitenkin pikkasen lyhyempi vielä kuin Suomessa, eli se taitaa 6,5 tuntia vaan. Suomessa kuitenkin ollaan 8,5 tuntia auki. Mä kysyn sitten vielä ihan asiattoman kysymyksen, Jukka, ei tarvitse vastata ollenkaan, jos et halua, mutta
onko sulla ollenkaan tavallisia rahastoja, kun hajauttamisesta puhutaan niin paljon, että nyt tietysti kun me näille nuorille puhutaan siitä, että pitää hajauttaa ja meilläkin sijoittajakoulussa ja hyväntekeväisyyssalkuissa tietyt prosentit pitää olla rahastoissa ja osa ETFissä, osa suorissa osakeostossa, niin sano nyt säkin, että sulla jotain on, ei tarvitse sanoa mitä, mutta että nyökyttelet vaan sieltä, että kyllä hajauttaminen kannattaa, eikö niin? Se on hyvä, että suosittelee jotain semmoista, mitä ei itse tee, koska tietää, että se on todella hyvää ja järkevää sijoittamista. Eli mulla ei oikeasti itselläni ole rahastoissa tai indekseissä sijoituksia, mutta sitä voi suositella kaikille, koska se on se tapa, jolla ei ainakaan niin kuin häviä markkinoille sitä kuluja enempää, ja siinä mielessä on niin kuin stressivapaa tapa sijoittaa ja sopii varmasti jokaiselle. No niin, kiitoksia näistä viisaista sanoista ja kiitetään Jukkaa ja Iinaa ja siirrytään ohjelmassa eteenpäin, että ehditään vielä hyväntekeväisyyssalkkuihin. Kiitos Jukka, kiitos Iina. Kiitos.